No niin, terve taas kaikille, eli kun näette, se on kopatalla jälleen, ja tunnistatteko tämän kuvan tästä, mikä tämä on? Nimittäin tämä on vuoden 2016 se julkaistu, kun Summer Guardin julkaistiin, tämä on se versio sitä pelistä. Eli ihan Summer Guardin alku ei ole palauttaa nytte, ja lähettää nyt game. Tänne ei ole mitään, mitä mä laitan tänne. Tämä on ihan eeppi, tämä on ihan innossa, että onko semmoinen käyttärisee tyyli, eli kun näette, luodinkin valkoinen, ihan erilainen kuin ennen. Ja tämä niin versio saa tuota Steamin databaseista silleen downgradeattua sen versio alaspäin ihan laillisesti. Tämä ei ole niin mikään varitettu versio. Ei siitä, että ihan laillista on. Joo, nyt jännittää. Okei, täällä mä palkit on edelleen niin kuin, tai muistatte, Jonne ei muista valkoisia palkkeja. Hui hitto! No niin. Nyt on muuten innoissa kapaa. Voi sanoa, että niin kuin, tästä tulee uusi pelisarja tästä. Vanhasta Summer Guardista. Tarvittakana se ensi kuntoon tänne. Toki koko kasi. Nui. Ja nui, no okei. Se on tässä. Ei tämän vuoden 2016 Summer Guardin versio. Tässä ei voi mennä kyykkyynkään niinkä. Okei, katsotaanpa näppäimet. Okei, ALK, noin. Hyppääkö se tosta? Eikö mitään ihmettä, no näppäimet on sekaisin täällä. No pitää laittaa nämä päivät kuntoon. Juoksee muu se kolmosta, nyt tässä ei kyllä juoksunäppä tässä pelissä ollut vielä tähän aikaan. Okei, no on tullut olla nytte. Joo, täällä on sänky. Katalogi oli tässä siihen aikaan, kun peli julkaistiin. Täällä on kyllä näköjään vielä nämä hetkinen. Nyt täällä on nämä renkaat tälleen. Oliko nämä mukaan tähän aikaan tämmöset? Sattu ne olla. Ja täällä niinku nyt nähdään, että täällä on perusvidiosaat löytyy täältä. Parempi jäähdytin. Ritiilät, lintulauta. Täällä ei ole mitään niinku niitä ruskihommia ei oo täällä. Tai no nämä on, mutta ei oo niitä niinku niitä parempia kisakaasareita ei oo. Tämä on niinku ihan alkuperäinen Summer Guardi. Hetkinen, nyt oikeesti mun pitää saada tänä päivä tässä. On ihan sekasin nuo. Pieni hetki. Driving mode. Enteri. Mitä itto mä painoin? Zoomi. Tuosta noin. Routsi tuohon. Laitetaan nämä näppäimet, jotka mä olin tässä aikaisemmin. Ei saatana. Noin. Muusta hittaa. G-stä työntää. Tuossa on sormi, mitä tässä pistänyt olla vielä sormeja tähän aikaan. Mut se on niinku peukalo. Oh. Joo, ei jaksa katsoa. Ei jumalauta. Tämä on sitä niinku elämää tämä. Ja oikeesti. Tämän eteen tein töitä, että mä tämän version sain tässä. Onko Eno kotona? No ei paha, kun täällä ei oo mitään. En oo ikinä ollutkaan tähän aikaa. Ei oo terassia tässä. Äijä tuli humalle yhdestä kalesta. Eli tässä on niinku ihan oikeesti se 2016 vuoden versio, jos ette usko vielä. Mä itekään tää vielä usko kyllä. Onko täällä mitään erityistä? Okei, sänky. Miltä muuten näyttää autotalli? Katsotaanpa se. Oi hitto, ihan se on pihalla. En olla jos sitä. Tämä pönttö on tämän näköinen. Tästä ei voinut laittaa tähän aikaan mitään. Onko täällä mopo ees? Ei oo mopoa tähän aikaan ollut. Nonni. Autotalli näyttää tältä. Okei. Paluu juurille. Tämä on muuten ihan eeppistä paskaa tämä oikeesti, kun lähdetään kylälle. Osa matkalla sitten nähdään, minkälainen tämä kartta on. Koska kartta on tosi paljon muutettu vuosien aikana. Tosi paljon. Niin nyt tässä kun ajetaan kylälle päin, niin nähdään, minkälainen tuo kartta on. Hetkinen, mulla ei näkyy ajonnepä, mitkä toimi pitää säätää nuo kuntoon tuolta. Pieni hetki. Okei, nyt on kaikki kunnossa tietääkseni. Kyllä. Onko sä vöitä? Ei oo hiassa edes vöitä ollut tähän aikaan. Tässä jos tää puskaa. No lipputanko sentään on tuossa. No, mitä sadio kuulostaa? Tuolla on paskarekka. Okei. Radio päälle. Mä haluan kuulla mitä radiokanava täällä oli tähän aikaan. No, tässä on se musta meis biisikin vielä. Joka poistettiin sitä pelistä. Okei, nyt on oikea radiokanava. Nyt kuunnellaan radioa myös tarkasti.
Tosi kyllä jäykkä tämä ajaminen tässä oikeesti. Ihan samperin jäykkä, enkö ohjaista ostin puuttuis kokonaan. Okei, tämä alku näyttää samalta kuin ennenkin. Ja mä en muista, onko tässä versiossa junaa hommelia ees ollut vielä. Oliko se juna tähän aikaan? Se ei muuten tainnut olla vielä. Tässä voi niinku rikkoa ikkunan, ei oo mehiläisiä, kimalaisia pyörimässä. Joo, tästä muuten tehdään ihan eeppinen pelisarja. Varmaan molempiin riimiin ja videon puolelle. Koska niinku tässä auto kestää. Tähän aikaan se auto ei hajonnut heti. Se toimi kunnolla. Nyt tietenkin tämä peli on vähän ankeampi tällä tavalla, koska tässä ei ole niin paljon sisältöä. Ei täällä täysin bussiakkaan ole vielä tässä pelissä. Onkin joku tällä... Ei oo junaradetta ollenkaan, joo. Ai. Mä oon ihan innoissaan nytte oikeesti. Huomenna aukii paitakauppa ja... Nyt vielä tämä tähän, niin... Nyt on muuten kontenttia. Mennään täältä kautta. Nyt tässä tänne vai esitellään tätä hommaa. Katellaan, mä en halua ite niinku... Ajella täällä ympärissä kyliä. Polttoaine taas saman verran kuin ennenkin. Niinku alussa. Nykyäänkin täältä olla puoltankkeja, jos enolta saa. Tai sit se on täynnä. Niinku tässä tähän aikaan vatikoihin kuoli vielä. Pystyy ajaessa kuseemaan, niinku näette, mä kuseenkoja ajaessa täällä. Tähän aikaan myös dirtinessi. Jos on sitten sama kuin ennenkin taisi olla. Joo. Rahaa on 3 000, peli alkaa maanantaista. Nyt tässä jännittää, mikä on Teemun kauppa. Koska Teemun kaupalla ei todellakaan ollut tähän aikaan oikeastaan niinku mitään sisältöä. Sieltä on ollut bensa-asema. Siellä oli se bensa-asema, mutta siellä oli vaan ne tolpat siinä. Ei ollut mitään niinku katosta siinä. Ja sitten ei voinut... Vai pystyykö sen ikkunan rikkumaan? Minä en muista sitäkään. Pitää testata. Ja tässä niinku... Ei oo suski, jos sitä ihmettelette. Suski puuttuu. Poliisit on samassa paikassa. Siinä... Onko se tässä se yksi kohta, missä ne aina voi olla ne poliisit? Mä lätän sen liikenteestä, en tiedä onko sitä, koska en oikeesti muista. Suvisprintti on. Se on lauantaina, se on yksi osa. Ajetaan yhteen suuntaan. Latolöytäjä on... Muistin mukaan se 3 on samassa paikassa ne autot. Mä en muista ne spaffit ulkoa. Joo. Tuo oikeesti eeppistä. Tiekin näyttää erilaista kuin ennen. Huomaa, että peli on vähän niinku kehittynyt tämän grafiikankin osalta. Tämäkin näyttää erilaista kuin yleensä. Ja nyt ei muuten, kun mennään 100 kohti, niin hiasa rupee vispaamaan. Sitä ei ole nyt, ei muista, kun hiasa ei pysty olemaan 100, kun se rupee heittelehtimään ees taas, kun mikäkin auto kohta näette. Nyt alkaa. Tälle rupee heittelehtimään. Nyt kun tämä ei tee tätä. Tämä on ihan saakeli ärsyttävä tämä. Jukka. Laita joku biisi nyt, mä haluan kuulla mitä ne kuulosti ne biisit tähän aikaan. No joo, sormi ainakin tuopi. Oliko tässä pelissä vielä röykiä tähän aikaan? Ei kyllä, ei oo. Ei varmasti ollut röykiä tähän aikaan vielä pelissä. Lotto puuttuu. Kauppa on sunnuntaisin auki tässä. Mäkitornia ei oo täällä todellakaan vielä. Ja Mökkisaaressa... Se on ihan autio se Mökkisaari. Ei oo katiskaa vissiinkään. Joo. Voittaa mut olla varma, että tänä iltana tulee tästä riimiä. Eli 9 maissa. Olleta vartin 9 alkaa tästä riimi. Pelataan vanhaa versioa, jos kiinnostaa tulkee paikalle. Nyt mä video tästä tulee julki, en tiedä, iltapäivällä johonkin aikaa. 3 myöhästyy kyllä. Ja tietenkin mission back jatkuu normaalisti, sitä ei tarvi huolia. On sen verran hyvä, että tämä pelasen loppuu ehdottomasti. Joo, täällä oli se kaatopaikka kyllä. Tuli ihan tyhjä sekki, sillä ei oo mitään kiitoskilpailuita. Tässäkin tämä niin näyttää, että olisi enemmän puita kuin yleensä. Joo, tossa on niinku tommoset seinät oikein. Tietenkin tuonne ei voi ajaa mitenkään. Niin, tämä mappi on tosi paljon laajentunut. Alkuajoista. Laitetaanpa tänne freimit päälle, paljon mulla freimejä. Joo, 160. Kevyet.
Tähän aikaan vielä peli toimi hyvin. Nykyään ei saa 160 ei millään. Ei hitto. Kyllä, ja nyt muistakin laittaa videolle heti tykkäys, jos tämmönen laittanut. Mitä tämä on sitä ainutlaatuista kontenttia. Haluu juurille. Kaikki mun katsojat muistaa, ketkä on alusta asti, niin tämänkin version. Sano tätä versio. Ei kaikki muista, kun mä en tää heti pelannut tää peliä, kun tämä julkaistiin. Mä aloitin vasta joskus helmikuussa nauhoittamaan videota, kun tämä oli tullut lokakuussa. Okei, Teemo kauppa on siellä. Näyttää aika samalle kyllä. Tuota puhutte, koltusaton laituri, okei. Siinä on nuo. Okei, mitähän Teemo sanoo? Nyt muuten oikeesti jännittää. Tästä puuttuu ne rampit. Tai ne pyörätelineet, nurmikko puuttuu. Tupi näyttää aika samalta. Lama löytyy sieltä. Joo, täällä on Teemo. Päivä. No mitäpä laitetaan? Missä putkessa sinä oot? Nyt on Teemo aina kyllä ihan outo. Kuunnellaan. Kyllä voit hakkee muuta. Joo. Ei tämä palvelu kele. Ei hittoo. Niinku Teemo, kun sä oot putkessa radiossa ois. Nuoriso musiikkikin, mitä ne tuolta radiosta soittaa. Ihan semmoista hirvätä jympötystä. Ja tähän aikaan voinut Teemon päälle vielä kuusta. Eli kun Teemon päälle kuusta ei sano yhtään mitään siihen. Katsotaanpä. Ei oikein semmoista minun musiikkia tahon suoja siellä ollenkaan. Odotetaan kalli, että urine nousee tuolta. Se on hyvä kappale se. Mikä totta. Joo, ei mitenkään reagoi. Entäs lamaa? Miten sitä markkalamaa toimii? Onko sama kuin ennen? Tämä on tullut ihan originilivellekin. Voi olla, että voittoa on muokattu huonommaksi, mutta muuten samaa. On kyllä aika tyhjää täällä. Ei ole niitä spraymaaleja tällä hyllyllä. On tuolla omassa autotallissa. Sokeria on. Hiivaa. Mutta tässä ei ole kiljua. Kiljuman tuli vasta helmikuussa. Tässä ei voi kiljuakkaan tehdä. Mutta se jokeen se paarikeikka on, tai se paarista kuin reissu on ihan sama kuin ennen. Kiitoksia. Joo, onpa kyllä oikeastaan autio kylää, voin sanoa. Silleen sama näköinen kuin ennen, mutta ei ole niin mitään sisältöä tällä kylällä. Tää ostetaan tästä kaikki tarvikkeet. Mitä auton laittoon piti ostaa ennen, eli tuosta nuo nesteet. Ostetaan pari koppaa kaljaa, maitoa. Eli tässä on taas ärsyttävää kauppakassa, kun sä et nyt saveta, niin se kauppakassa räjähtää. Hetkinen, mä saattaa tappia, kun saa mä sen pois, okei. Jos mä nyt tästä painan tätä avannappia, usein appeja se räjähtää tämän kaupan lattialle. Ja samoin jos savettaa, se räjähtää. Nykyään se räjähtää. Se on hyvää. Nyt tässä on, että tämä kauppakassa ei luki tälleen. Okei, kamat kyyttiin. Kävän tankilla. Uhuh. Miten voi olla niinku pieni mies näin innoissa pelistä? Niinku vanha versio. Tämä on niinku tyyliin julkaisupäivän tai julkaisupäivästä viikko. Tämä on se versio. Eli ihan ensimmäisiä kaupallisia versioita. Ja se nyt niinku... Tai mä niinku löysin sitä semmosenkin versio, joka on syyskuussa ennen pelin julkaisua. Mutta mä uskallan sitä pelata. Koska siitä saattaa tulla ongelmia, eli mä pelaan vaan näitä, milloin peli on varmasti julkaistu ja mulla on lupa näitä pelata. Okei, sitten mennään tankille. Tässä on hiasta puuttuu, tässä ei valoa, sisävaloa puuttuu. Joo. Miltä näyttää teemmeistä tämä kylä täällä? Eikö ole hienon näköinen? Siinä on Lindeli korjaamo. Tai tuo katastuskonttori. Miltähän muuten Freetari näyttää. Nämä pistolit on eri kädessä kuin ennen. Oliko se ennen mukaan? Eikö se nyt mukaan vasemmassa kädessä? Eikö hetkinen? Väärä. Mä en mitä pensaa tänne haluan laittaa. Pylly. Okei, katsotaanpa. Joo, tuo on vihreä tuo palkki tuolla. Ja sitten hoodie on valkoinen ja FPS on keltainen. Ja edelleen kylällä pelissä 80 FPS.
Nyt tässä niin nähdään summerikainen kehitys hyvin, että kun mappi on laajentunut, isontunut, on tullut paljon päivityksiä, osia, hahmoja kylälle, ei vaan pelimoottori kestä. Nyt tästä samaa vertaa, niin täällä olisi oikeasti joku 70 freimiä. 60 hyvyversios vertaisi, eli ihan niinku ero ylää päivällä. Joo. Eikö vaan... Laitetaan... auto lähtemään tästä liikkeelle. Nyt mä en tätä varmaan niinku... saveta mitenkään, tämä on tämmönen esittely. Eli jos aloitan tämä videosarja tästä, niin se alkaa sitten taas alusta. Okei. Mennäänpä tuonne konttorille käymään äkkiä, miltä se näyttää. Siellä se äijä on, Lindelli. Ja huomioita vaan se, että tästä puuttuu se paska laitoskokoelta, sitä ei ole ollenkaan täällä. Aha, se on kiinni. No äijä näyttää samalle, tää homma ei hirveesti muokattu. Tää konttori ja sama romulaitos. Nyt vetään kylän raittiin, tästä muistin mukaan puuttuu se rivaritalokin. Ja plus tosta puuttuu se suskin tillitalo, sitä ei oo tuossa, se on vaan mehtää tilalla. Noin, mehtää vaan. Ja tähän aikaan pystyi niinku tyyliin niinku helpommin auton kääntämäksi oli katollaan. Tässä tuo niinku soraattio muistin mukaan vaikeampi ajettava kuin ennen ehkä. Hautuuma näyttää samalle, kirkko näyttää samalle. Joo. Ei oo täällä rivaaria, ei oo urheilukenttä missä päristellä. On kyllä ihan erikö tämä kuin ennen. Tai niinku nykyään siis anteeksi. Mitä ihmettä. Tämä on niinku ihan eri peli. Nyt mennään tuonne korjaamolle vielä käymään. Sitten ollaan suurin piirtein mappi kirjattu läpi, mitä täällä löytyy. Ja tässä jos sitä kasinoukkaa ei ole, todellakaan sitä. Ei oo ruumisautoa. Tässä on vaan niinku hiaa se paskarekka sattuma ja sit se traktori. Ei oo moppoa ollut tähän aikaan, pitkään aikaa ollut tulossa vielä mopedia. Nyt ensimmäinen latolyöt on tuossa yhdessä ladossa. Se on aina siinä. Nykyään ei ole aina. Ennenpä oli siinä aina. Joo, sillä se näkyy vähän. En tiedä kyllä teille. Sitten tästäkin puuttuu talo. Nykyään tuossa on talo. Tuossa on nykyään lato, mitä ei ole tässä versiossa. Sitten täällä on vissi enemmän puita tällä nyt, mitä yleensä ehkä. Saatan olla väärässä. Vähän tie on paljon kappeempi, kun niin kuin nyt tässä näet, että on tosi kappea, jos vertaa nykyiseen. Toki näyttää siltä, voi hämätä. Ja oliko nyt tässä versiossa turokkaa olemassa, minä en sitä muista. Se saatto olla. Mutta välttämättä ei oo. Ja nyt mutta kun kysytään kuitenkin, miten tämä versio on saanut, niin kirjoittakaa Googleen Steam Database ja vaikka My Summer Car siihen perään. Sitten auki Summer Cars meidän Database Steamin sivuun. Tai no, tavallaan laitetaan vaikka Googleen Summer Car tai My Summer Car Steam Database joku guide, ohje. Tämmönen Steamin opas tulee siihen hakukenttään. Avaatte sen, siinä on sitten ohjeet siinä Steamin oppassa, miten se tehdään. Eli miten niinku päivitetään peli alaspäin, taaksepäin. Sen ohjeen perusteella mäkin tämän homma hoisin. Tai hoidin. Ja nyt tästä puuttuu myös tuo kummitustalo. Nyt näyttää freimit jo 200. Ei hittoo. Ja mulla on niinku peli täysillä graffoilla. 200. Okei. Peukalua näille FPSille. Peukalukki sokasi näyttää hirmu ohuelta. Mikäs biisi tämä on? Onko musta? On! Nyt on musta mies. Tämä biisi poistettiin. Ymmärrän kyllä hyvin syy. Tästä muuten puuttuu se... Joo, ärsyttävä silta ja joki tästä. Mutta tämä on niinku yksi legendarisimmista summerikainen biisistä, mutta se poistettiin.
ja syyn ymmärtämään, kun teiltä sanoja. Täällä on Sampa Iskä. Sitten on tämä Fleetarin verkko tuossa tuolla vanhalla kamovärillä. Onko se äijä tälle? Okei, on, mutta se on kiinni. Tuuttaa niinku seinän läpi. Tästä puuttuu se hylly. Tuossa näkyy ovi. Täällä on se dynö nykyään. Tämä auto on tuolla. Okei, ja tähän aikaan kun paskakeikka teki, niin ne sai ne paskat heittää vaikka tuonne suohon. Ei tullut sakkoja. On täällä Turo. Voiko sen kyytiin mennä? Muistin mukaan sen kyytiin ei kyllä voinut mennä. Katsotaan. Hei! Joo, ei voi mennä Turon kyytiinkään. Eli jos nyt tässä kuolee, eikä auta, niin ei pääse Turon kyyvillä ei pääse. Niin kun Turo on semmonen vaihtoehto, sillä voi päästä kotiin. Okei, mennäänpä vielä Jokkeen tässä moikkaamaan. Jokke setää. Mikäs biisi tämä on? Nyt on kyllä aika outo. Nyt en kyllä tämmöistä biisiä itsekään muistaa. Täytyy myöntää, ei mitään käy. Mikä hitto tuo on? Joo, kuunnellaan rauhassa. Tässä on edellä tämä petollinen suo, joka on monen niinku pelaajan unelmat niinku romuttanut. Nyt alkaa fatikue nousta tässä. Ja nyt kun se menee tarpeeksi punaiselle, tämä äijä kuolee väsymykseen. Ja nyt niinku tuolla ylellä näet, että ressipalkki puuttuu kokonaan. Eli ei voi ressiin kuolla. Ei täällä junaa raidettakaan tässä, joo. Tästäkin puuttuu. Ei tarvii pelätä, että juna alle jäis. Nyt kun tälleen miettii, niin on tämä aika tyhjä tämä kartta kyllä. Tälle oikeastaan mitään sisältöä. Mutta kun saata satsumaan, kun saata justiinsa valmiiksi. Jokke, mä asun tässä. Se asuu ennen tuolla. Eikö se enää ollut Jokke asuu tuolla ennen? En oo kyllähän sataa varma. Ei se ollut. Eikö missä se asuu ennen? En minä kyllä nyt muista. Eikö se Jokke muuttanut jossain kohdin tuohon kämppään? Mutta kun oikeesti miettii vakavoittuu, niin ei tässä oikeastaan mitään pelattavaa pitemmän päälle, kun kasata auto. Ja osallistua suvisprinttiin, se oli ennen tämän pelin suola. Nykyään kaikkea muita linjoja, suskitarina, jokketarina, kaikkea muita. Jokke asu tässä ennen. Nonni, siitä tuli tossa Summerkarin peruspuinen veturi sitten. Niin joo, Jokke asu tuossa talossa. Tämäkin, tässä ei kuulu mitään musiikkia, ei kuulu kuolemanlaulua. Tuli vaan tämmönen tyhjä lappu tähän. Mutta joo, nyt ei enempää näytetä teille, koska säästetään loput sitten paremmalle ajalle. Tämä oli tässä paluu juurille Summerkarin vuoteen 2016 julkaisuversioon. Mitä olette mieltä? Nyt kun tästä synnyttään, niin ollaan kotona. Eikö hetkinen, eipä ollakaan, mutta taitaa olla tuolla hautuumaalla. Katsotaanpä. Katsellaan. Eikö ollaan kotona, joo. Näin. Tämä on hyvä, kun syntyy kotta, kun kuolee. Mutta joo, laittakaa niin saakelisti peukaloita tulemaan. Illalla riimi 2100 voi heittää vartilla sinne tänne. Parikymmentä minuuttia voi heittää. Ja sitten huomenna paitakauppa auki, joskus iltapäivällä olkaa valmiina. Slapaa kiittää kuittaa, se on. Morjens! Ai, että kun...